Design Cornerissa Mazdaan katolle työkalupakki maalaus. Työkalupakki on Baltimore-fajalta varastettu ja maalit on roskalavalta löydettyä kattomaalia. Siitä tulee ton värinen. Niin sit se kestää ulko-olosuhteita, kun tämähän ei ole mitenkään niinku suojattu. Haluatko vähän isomman penssi? Onks sulla? Joo. No sit mä voin ottaa kyllä isomman. Mä otin vain ainut, mikä oli mun himassa. Ootat hetken. Joo. Nyt aloitellaan maalautukset. Sain isomman pensselin. Se on vittu hieno. Oo. Siellä on harava. Tyylikäs. Yksi puukin tahkii. Mennäänkö punaiseksi saranat vai jätänkö ei punaiseksi? Niin helpompi, niin niitä ei tarvii väistellä. Ai. On tää kyllä kiva. Ois pitänyt mennä pintakäsittelijäksi. Sitten olisi voinut vaan maalailla koko päivä. Niin. Päällimmäispinnat maalautettu. Seuraavaksi kun on kuivunut, niin kääntää ympäri. Mene testaamaan. Partneria. Kyllä. Nyt se on kokonaan maalautettu ja ei kun katolle kiinni ja työkaluja sinne sisälle ja sitten on hyvä kattotyökalujuttu. Nyt on designer ja kiinnitysaika. Sitten on tavarotila osalaatikko, mikä on ihan kiinteästi siinäkin, heiluu koko auto seiluttelee, ei pitäisi irtoilla. Alkaa olla tavaraisempi.